Hello! Ja mä oon nyt kotona. Mä tulin oikeastaan torstaina, joo. Eli siis, ketkä ei tiedä, niin olin Tampereella Juhan luona. Meillä oli tosi hauskaa. Mä en sieltä tehnyt video, koska mulla oli kamera mukana. Mä ajattelin, että mä en nyt tee ollenkaan, että teen sitten kun olen nyt kotona. Eli siis kesäloma on lähtenyt hyvin käyntiin. Ja mä nyt oottelen tässä vähän jännittyneenä, että pääsenkö amikseen mihin haluan ja sen sellaista. Ja mä tossa huomasin, että mulla on kohta 200 tilaajaa täynnä. Eli teitä on tullut hyvään vauhtiin uusia. Ja mä oon tosi kiitollinen siitä. Ja mä en tiedä teenkö spesiaalin 200 tilaajasta, mutta saa nähdä. Mä yritän keksiä jotain, jos keksin. Ja mulla on 2 ilmoitusluontoista asiaa. Eli 12. päivä mä oon menossa Helsingin päiväkonserttiin ja mä näen siellä Juhan ja Juha tulee meidän kyydillä tänne Kouvolaan. Ja se on täällä ainakin 4 päivää, 6 päivää, en mä tiedä. Mut joo, sit se tulee tänne nyt seuraavaksi. Ja sit toinen asia on se, että mä sain töitä, kesätöitä, siis se helpottaa mun olemista tällä hetkellä, koska mä oon todella PA, koska ei ole töitä, en voi ansaita mistään, tienata, niin nyt sitten osui mun kohdalle hyvä työpaikka ja mä ainakin pari viikkoa työskentelen. Mä yritän saada sit kun mulla alkaa opiskelut taas, niin sen ohella tehdä sit kans niitä töitä, koska rahaa tarvii aina. Ja sitten kun 3 vuoden päästä, kun on amiksen tai minkäliä käynyt, niin ois tietty suunnitelmissa muuttaa joko Tampereelle tai Helsinkiin, että siihenkin tarvii rahaa. Ja katsotaan miten käy. Ja se vielä, että ketkä meinaa alkaa katsomaan jalkapallon MM-kisoja, nehän alkaa kans 12. päivä, kestää kuukauden. Mä oon niin innoissani, koska minä jalkapallofani ja pelaajana itse seuraan niitä varmasti. En ehkä joka päivä, mutta mä yritän katsoa niitä tosi paljon, mahdollisimman paljon. Koska rakkauteni jalkapallo sijaitsee täällä jossain. Mutta se tästä videosta. Ja pistäkää peukkua ylös tai alas. Keskikohdasta ei vissiin pysty. Mutta tehkää mitä haluatte ja tilatkaa, jos siltä tuntuu. Nähdään ensi videossa ja mä menen varmaan nyt ulos fiilistelemään kesäilmaa, joten nähdään ensi kerralla. Moi!